Timanttisormus himmenee ajan myötä. Syy ei ole timantin laadussa, vaan siinä, miten korua käsitellään arjessa. Käsivoide, hiuslakka, puhdistusaineet. Kaikki nämä jättävät kalvon timantin pinnalle, mutta suurin uhka on mekaaninen rasitus. Kovat iskut kotitöissä tai kuntosalilla ovat yleisimpiä sormusta vaurioittavia tekijöitä. Paras tapa suojella koruja on ottaa ne pois ennen siivousta, suihkua tai urheilua. Kun tästä tulee tapa, se on yhtä automaattista kuin kenkien riisuminen eteisessä. Kotipuhdistus onnistuu esimerkiksi vauvan hammasharjalla ja haalealla saippuavedellä. Harjaa hellävaraisesti, huuhtele ja kuivaa pehmeällä liinalla. Heiluta sormusta korvan vieressä. Jos kuulet pientä helinää, kivet ovat löystyneet. Silloin on aika tuoda koru ammattilaisen tarkastettavaksi. Vuosihuolto on korulle yhtä tärkeä kuin autolle. Myymälässämme Tampereella tarkastamme istutukset ja puhdistamme korut ammattitaidolla. Näin varmistamme, että korusi kestää sukupolvelta toiselle.